Okei, toinen ajopäivä menossa ja lähtö. Ensimmäiset on lähtenyt tuolta reitille. Eilinen päivä oli, sanotaanko, navigoinnillisesti haastava ja pitkä päivä. Ja huomasi, että ne, jotka oli paneutunut asiaan ja harjoitellut ja tehnyt hommaa ennenkin, niin se oli paljon helpompaa. Sitten jos ei ollut muistanut tehdä kotiläksyä, niin homma pikkasen vaikeutui. Mutta kaikki kuitenkin pääsi hienosti maalle ja ajat oli ihan ok. Tänään on tulossa taas kuuma ja pitkä päivä, 500 kilsaa ja lämpötila tälle 7 aikaa aamulla rupeaa tässä auringossa olemaan kanssa aika hyvä. Että tuossa 5 aikaa iltapäivällä varmaan odotellaan aika väsyneitä ja hikisiä kavereita tänne. Ja tämän päivän reitti on hiukan nopeampaa kuin eilinen. Sisältää kyllä myös välillä aina pieniä teknisiä osuuksia, että jossa taas koitellaan, että kuinka niistä mennään läpi. Muuten tapahtuma on mennyt todella hyvin ja odotellaan päivän mittaan, mitä saadaan aika. Joo, mä olin viime vuonna, meitä oli 3 tonni 12 GSA, ajettiin joukkueena läpi se. Tuumattiin, että no mitä näitä purkaa, ajettiin kanisterit päällä ja kyllä me läpi tultiin siitä, vaikka nyt ihan sijoitus päätä huiman. Mut siinä sitten tuli puheeksi vaan se, että mitäs jos kokeillaan sooloida seuraavana vuonna. Tässä sitä nyt hölmöillään. Eilinen päivä oli hieno, pölyä tietysti, mutta sille ei kukaan mitään voi. Ja aivan uskomattoman hienoja reittejä. Että loistava, oikeastaan iso kiitos järjestäjille, että tommosia reittejä löytyykin. Hieno päivä.
kaunis ilma ja jotenkin raskas päivä ollut kyllä ajaa tänään. Että en tiedä, onko tässä parin päivän ajot jo. Vetääkö vähän veroja, mutta niin. Välillä tuntuu tosi helpolta, mutta yksi, kaksi yllättää onkin sitten vähän ohjelmaa ja vaikeuksia. Navigointi on mennyt pääasiallisesti hyvin, että pikku virhe yksi, mutta ei sen kummempaa. Vielä pikku loppurutistus ja sitten leiri. Tästä päivästä ei jäänyt kuin pölyä suuhun. Trippi hajosi heti aamulla ja seurannut Jukkaa koko päivä. Ja Jukan seikkailuja. Ei vaan, hauskaa ajopäivä ollut Jukan kanssa. Siinäpä se. Tänään on ollut taas yksi hieno päivä muiden joukossa. Aina ihmetellä, kuinka nuo järjestäjät jaksaa löytää noin hyviä reittejä. Ja erityisesti noin rajanpinnan tiet tänään oli oikeastaan sitä parasta, että huomista odotellessa. Tänään kyllä on mennyt aika hyvin. Aikakortissa on ollut jotakin ongelmia, mutta muuten hyvä. Oli aika hauskaa. Vähän väsynyt, mutta pölystä, aurinkoa, kauniita metsiä. Hyvä, ettei menty Venäjälle. Tuloksena yhdeltä kaverilta meni olkapäin sijoilta. Se kyllä ajoi 150 kilometriä. Kyllä se tajusi, että se on mennyt vasta sijoilta, mutta kaikki muuten hyvin. Hauskoa on. Kiitos. Raskaa ja hienoin päivä takana ja tota, niin toista kertaa tässä, eli viime vuonna olin kanssa. Kyllä tämä kesän paras juttu on ehdottomasti. Ekaa kertaa tässä kilpailussa osallistujana ja tosi hyvin on mennyt ja järjestelyt toimii ja reitit on hyviä. Ei muuta kuin paljon kiitoksia järjestäjille. Lystiä on ollut. Paitsi että pikku haaverita tullut, kaveri kävi tuonne sairaalassa, kävin mutka kuvattavana ja ei tajan jatkaa hommaa. Ja itse kävin pari kertaa tuolla ojassa, mutta dominaattori vaan kummasti kestää vielä ja mieskin on vielä ehyenä. Ja piru hauskaa ollut kyllä, reitit on ihan hauskoja ja kaikin puoli. Homma toimii. Reitti oli tosi hienoa vaaramaisemaa, sitä tänne tultiin hakemaan ja sitä saatiin. Ja todella iso kiitos järjestäjille, että tämmöisiä reittejä on jaksettu tuonne väsätä. Ja tosissaan oli päivä täynnä kaiken näköistä ja yksi pyörä nostettiin ojasta ylös. Ja onneksi ei kuskille sattunut mitään. Ja sisärenkas meni takarenkaasta ja oli viimeinen pätkä meni siihen sitten. Muuten oli päivä ihan täydellinen jokseenkin. Että.
2013 KTM Adventure Rally suurin piirtein päätöksessä ja kavereita rupeaa tippua tähän viimeiselle maalialueelle ja oli viimeinen päivä oli todella haastavaa navigointia ja erotteli jyvät akanoista, vaikka siellä oli parin minuutin aikaeroja ennen kuin lähdettiin viimeiseen päivään, niin siinä pientä positioiden vaihtoa kyllä tapahtui ja toiset eksyi ja toiset ei. Ja tapahtuma kyllä meni kaikilta osin todella hienosti ja nyt katsellaan sitten tämän jälkeen ensi vuoteen, että missä päin homma järjestetään ja kehitetään lisää juttua. Ja eli Jori Mäkipää veti kokonaisvoiton. Siitä KTM Nordic. Voi helvetti. 500 euroa KTM tuotteita kileramiehelle. Luikille veti. Satanen tarjossa. Storm Motor näyttää antavan sulle tämmöstä kuin ketjun, Oskon ketjun voiteli. Jaha. Millähän voisi olla käyttöön? Kiitos, kiitos. Ja kakkosena oli viime vuoden ykkönen, eli Tarmo Paldani. Kiitos. Elikkä näköjään tässä Tarmolla niinku on tällä hetkellä toi käyrä alaspäin, mutta ehkä se Petra ensi. Ja sitten kolmantena veli Saarela. Ottakoon muuten sitten tosta vielä tuon ykkös- ja kakkos- ja ero oli 3 minuuttia. Joukkue 209, Janne Kovanen. Kakkosena tänä vuonna noin 2,5 tuntia jääneenä tosin 203 Jukka Norppa ja täällä vielä, vaikka tää on kovia kokenut joukkue, niin onneksi on ollut. Kolme ruistua, Jukka Lengässä ja yksi Jukka lähti menemään. Niin, tästä saatte sille mä voin tuossa sanoa sen sitten, mä sen tuoteen. Kovia kokenut joukkue, mutta joukkuekisassa kun lasketaan vähän eri lailla tätä aikaa, niin vaikka yksi puuttuu, niin se ei välttämättä meinaa sitä, että peli olisi menetetty. Jonka tietysti vielä tulee todistamaan sitten joukkue 201. Eli Per Wassberg ja Lasse Sairaan. Lasse, terveisiä Lasse. Joo, kyllä. Kiitos. Okei. Okay. Nämä loput.